Joo, tässä taas. No, Suomessa on niinku uusi sisäministeri valittu, että vihreiden uusi puheenjohtaja Maria Ohisalo on sitten valittu sisäministeri. Jotkut puhuu niinku poliisiministerin tehtävästä. No, valtion sisäiset asiat siis kuuluu tähän. No, sinänsä ihan kohtalainen kai, että on ollut kymmenkunta vuotta niinku puoluepolitiikassa mukana, ei ole vaan päässyt niinku ikinä täysin eduskuntaa mukaan, ja nyt pääs. Ja siitä ensimmäisen kauden kansanedustajana niin kuin pääs vihreiden puheenjohtajaksi ja nytten sisäministerin siinä, että ja hänellä ei ollut kilpailijoita tässä tapauksessa, että hän oli ainoa ehdokas ja pääs valinta. Okei, kuulostaa ihan okolta, on sitä oudommistakin paikoista ja pahimmistakin tilanteista noussut. Ja ymmärtääkseni hän on ollut, mitä tässä sanotaan, että hän on ollut köyhyystutkija ja on ymmärtää huonoa osatuutta. Ymmärtääkseni yksi sanoi, että oliko se yksi otsikko, että se oli ollut lapsuudessa turvakodissa äitinsä kanssa. Ja no, onhan tuo aika karu tilanne, jos joutuu pakenemaan jonkun vanhemman väkivaltaa tai muita vastaavaa tilannetta, niin onhan se nyt aika karua. No, eli on kokenut köyhyyden ja nyt on niinku lukenut sitten köyhyystutkijaksi yliopistossa, mitä se oli ja muuta. Eli no, tästä sitten lähdetään eteenpäin ja katsotaan, miten tehdä. Hänhän tässä nyt hän pyrkii kai vähentämään köyhyyttä ja muita, että hyvinvointiyhteiskunta ja muuta perusturvaa ja pienempiä eläkkeitä korotetaan, pienituloisten verotusta kevennetään ja lapsiperheiden asemaa parannetaan. Okei, asunnottomuus puolitetaan yhdessä ja poistetaan kahdessa hallituskaudessa. Ympärivuorikautiselle hoivalle tulisi hoitajamitoitus. Joo. Samoin, että turvapaikkapolitiikan suunta pitäisi kääntää, eli enemmän kai pakolaisia, myös tapa, jolla ihmiset aiheesta puhuvat, että meidän pitäisi torjua vihapuhetta, että en pelkää puhua näistä teemoista vihreiden puheenjohtaja, en pelkää trolleja, en pelkää natseja, sillä tiedän, etten ole yksin, että hänellä on tukena koko vihreä puolue ja niin poispäin. Siinä, että lasikatot murtuu ja niin poispäin. Ja kaikkea muuta sellaista, että ja ilmastonmuutoksen torjumisesta eivät saa maksaa ne, joilla on vaikeuksia nyt toimeentulon kanssa ja niin poispäin. No, niin, kai toi on vihreiden puolelta ihan normaalia puhetta, puhuu hienosti ja niin poispäin. Ja varmasti, no, en pysty lukemaan ajatuksia, mutta oletetaan nyt, että se tarkoittaa näitä arvoja ja ajaa sitä eteenpäin. Tässä voi olla muutamia haasteita, mitkä tulee eteen tässä. Niin kuin sanoin, taloustilanne on vähän ikävä. Että kuinka pystyt, jos perusturva ja pienempiä eläkkeitä korotetaan, joo, mistä sä otat rahat? Velkaa, valtion omaisuutta myyhällä, verotusta lisäämällä. Jo nämä on nyt jo aika äärimmäisessä tilanteessa. Ja ei ole ihan varmaa, että pystyt, jos valtion omaisuutta myy, niin kyllä sä saat siitä tuloja joksikin aikaa, mutta myöhemmin, jos tilanne ei ole parantunut, niin tulee vähän ahdistava tilanne. Eli en ole ihan varma siinä, miten tämä menisi. Ja verotusta pienituloisten verotusta kevennettäisiin ja lapsiperheiden asemaa parannettaisiin. No, joo, kyllähän siinä, mutta sä ymmärsit, että joitain veroja korottamalla niin tätä polttoaineen ja muuta verotusta, ne, jotka on yleensä köyhiä, voi joutua asumaan vähän kauempana maalla, että niille tulot riittäisi. Joissain kaupungissa voi olla kovat vuokrat ja muut vastaavat, niin ihan köyhimmillä ei ole varaa niihin, ellei sitten ole tuettuja asuntoja, mutta tukia pitäisi jollain tavalla vähentää, ettei se kuluttaa hemmetisti rahaa tässäkin. Eli ja jos se polttoaineverotus, niin ne, jotka käy pitkästä matkasta ja on köyhiä, niin ne joutuu maksamaan enemmän. Eihän rikkaat välitä, ne saa paremman, niillä on varaa ostaa paremmat paikat ja paremmat autot ja parhaimmillaan tulevat sähköautot, jos ne nyt niin tehokkaita on kuin tulevaisuudessa toivotaan. Toivottavasti on itse asiassa. Ja lapsiperheiden asemaa parannetaan. Joo, meillä on syntyvyysvaje ja hemmetinmoinen ongelma siinä. Eli mä en enää tiedä, paljon sä pystyt mukaan lapsien asemaa parantamaan. Ja sitä paitsi, eikö sun, mä en ole ihan varma tästä vihreiden, eikö teidän pitänyt yhdessä vaiheessa vähentää syntyvyyttä. No, ehkä syntyvyyden vähentäminen tarkoittaisi nyt kehittyviä mailla, jossa nuorisopullistuma on niin valtava, että se häiritsee jo pahasti yhteiskunnan toimivuutta. Eli siellä se syntyvyys on oikeasti iso ongelma.
niin kuin sanoin, väestöräjähdys ja niin poispäin. No, asunnottomuuden puolittaminen, jos se vaatisi aikamoisen määrän uusia asuntoja, kuka maksaa ja miten ne rakennetaan, vähän haasteellinen tilanne. Kahdessa hallituskaudessa, joo. Ja ympärivuorokautiselle hoivalle hoitajamitoitus. Jo nyt. Ei se hyödytä, jos se mitoitus laitetaan lain mukaan, jos ei ole hoitajia. Mutta entistä sitä seuraavan jutun varmaan kohtakin. Että jos hoitajia ei ole, nyt eläkkeelle menee jo iso määrä hoitajia. Ja on vajetta. Mistä sä löydät ne tekijät? Kun jos palkka on huono, työolot karmeet ja ihmiset ei halua mennä niihin töihin, koska ne on karmeet. Ja henkisesti varmaan aika raskaita joissain tapauksissa, fyysisesti myös. Eli en ole ihan varma, että onnistuuko tämä sillä tavalla. Ja sitten haluaisi kääntää turvapaikkapolitiikan suunnan. Kai sä tiedät, että Euroopassa on iso osa ihmisistä nyt ei halua niin kuin enää pakolaisia. Ainakaan Lähi-idästä ja Afrikassa katsoi, että iso osa on elitasopakolaisia, tai sitten tuo vaan hemmetisti ongelmia. Vaikka olisi kuinka hyvät tarkoitukset, että ihmisiä tulee liikaa, eikä ne sovi paikalliseen väestöön, kulttuuriin tai muihin yhteensopivia, niin siinä tulee ongelmia. Ja tutkimuksessa on havaittu, että mitä enemmän on eri kansallisuuksia, heimoja ja muita, sen epävakaankin se yhteiskunta on. Eli en nyt ihan varma, että onnistuuko tämäkään nyt ihan niin hyvin kuin kuvittelet. No, eli turvapaikkapolitiikan pitäisi suunta kääntää, mutta iso osa ihmistä vastustaa sitä ja ei ole välttämättä, että sitten haluaisi torjua vihapuhetta ja ei pelkää trolleja, mä en pelkää natseja siinä, etten ole yksi tässä. Että, joo, tässä vihapuheen määritelmä on vähän, niin kuin olen sanonut, ei ole ihan varma, mikä määritellään vihapuheessa. No, nythän se on sisäministeri, se pääsee kai määrittelemään sen. Mutta on varovainen, mitä teet. Se ei ihan toimi sillä tavalla, kun kuvittelee. Sitten ei pelkää trolleja. No, mähän sanoin aikaisemmin, trollit ei välttämättä kovin tehokkaita, mutta jos somessa lähtee se massa liikkeelle, se voi tuhota jonkun ihmisen elämiä, vaikka se olisi ihan pelkkien syytteen pohjalta, jolla ei ole mitään faktapohjaa. Ja syytön ennen kuin toistetaan syylliseksi, kai jos se niinku, on aika tärkeä tässä määrässä. Ja niin, että en pelkää natseja. No tässä tapauksessa uskoittavasti tarkoittaa niin sanotusti nykyajan natseja. Niitä oikeita natseja mä pelkäisin ihan helvetisti. Ja onneksi nykyään kansallissosiaalinen on toisin hylätty aihe ja torjutaan erittäin vakaasti, vaan jotkut äärijärjestöt on niin kuin sanotusti natseja. Mutta ehkähän tässä vaiheessa tarkoittaa niitä niin kuin trolleja, jotain äärioikeistoa tai kansallissosiaalinen äärivasemmistoa tietyllä painotuksella kommunismin kanssa samassa. Mutta en nyt laita väärin ymmärrä tätä tarkoituksella tätä, mitä hän tarkoittaa. Mutta on vähän varovainen, mitä täällä, ketkä yrität leimata natseiksi sillä. Sillä voi saada pisteitä, mutta ei välttämättä ihan sillä tavalla, kun kuvittelet. Ja se voi vähän iskeä pahasti takaisin. Ja vihreä puolue sanoo tukevansa tässä kaikessa. No ehkä välttämättä tukeekin. Katsotaan nyt millä tavalla. Ja niin kuin sanoin, se oli itse ollut turvakodissa, ainakin siinä, jos se turvakotien määrää yrittää lisätä, niin ihan ok juttu. Sitä kyllä ehkä tarvittaisiin aikamoisesti. Ja niin poispäin. Ja no, raiskauksen vääritelmää on muutettu ja niin poispäin. Siinä, että, ja sitten lasikatot murtuu ryminällä. Eiköhän nämä lasikattoja ole särjetty jo vuosikymmeniä, että eiköhän tämä juttu ole jossain määrin haudattu. Miesten ja naisten palkkaero johtuu siitä, että miehet ottaa eri töitä, joista ne tekee pidempiä päiviä joissain tapauksissa ja on parempi palkassa duunissa, koska ne ottaa suurempia riskejä. Nekin voi vaikuttaa siihen aika merkittävästi. Sitä ei niin hirveästi puhuta vaan. Eli tämä lasikattojuttu minusta voisi haudata, koska se on jo ohitettu ajat sitten. Yritykset voi palkata kenet ne haluaa. Ja yleensähän sillä vaan tuloksella on siinä määrässä merkitystä. Ja sitten nyt sanoisin, että ilmastonmuutosta ja luonnonsuojelua pitäisi tehdä. Joo, toivottavasti joilleen mulle kuin hyvä tunnejutulle. Niin kuin sanoin, ydinvoima on ainoa, joka nykyisestä, joka meillä riittäisi torjumaan ilmastonmuutosta, jos se on niin paha juttu. Ja saastuminen, miten sä pakotat niitä köyhiä maita sitten, että uhkaat sä sillä, jos syntyvyys ei rajoitu ja saasteita poista, me ei vätetä kehitysmaatuet. Sillä se voisi saada jotain tuloksia aikaa, mutta mua vähän hirvittää, että millä tavalla jotkut diktatuurit rupeaa rajoittamaan syntyvyyttä, jos niiden johtajat haluaa ne rahat, joita ne ottaa korruptioasialla. Eli hieno puhe sinänsä omalla yleisöllä ja puolueessa ja varmaan uppoaa ihan hyvin, mutta on varovainen,
millä tavalla tämä puheenjohtaja, jos sä yrität oikeassa maailmassa lähteä niitä toteuttamaan. Ne ei toteudu ihan sillä lailla kuin kuvittelet. Mutta en vielä pysty sanomaan, miten hän toimii urakassa. Toivota onnea matkaa, se tulee tarvitsemaan sitä, koska nykyinen taloudellinen ja poliittinen ja yhteiskunnallinen tilanne on melko pahalaatuinen. Me ollaan murroskaudessa, niin kuin sanoin, massiiviset maahanmuutot, kansanvaellukset, nouseva automaatio, työttömyys, valkava velkataakka, niin voi olla, että kaikki ideologinen näkemys ja mitä toivot tapahtuvan, todellisuus voi olla vähän eri tavalla toteutuva. Tässä kaikki. Jatkuu.